Mä ja mun kaverit käytiin Helsingin ilman natseja mielenosoituksessa. Ja mä ajattelin, että voitaisiin kertoa vähän sen, että millaisia fiiliksiä, ajatuksia meillä heräsi tästä. Ja tämän lisäksi mun oli tarkoitus myös mennä kuvaamaan tätä 612 kulkuetta ja samalla tavalla dokumentoida tätä. Mutta valitettavasti poliisin toimien ansiosta takia, miten se nyt kuuluukaan sanoa, niin mä en siinä onnistunut. Mulla se on se, että mä menin sinne niin kuin puolustaa Suomen turvallisuutta. Tilastollisesti yhteiskuntatieteet ja supo sanoo, että äärioikeisto on uhka ja yksi suurimmista uhista Suomen turvallisuudelle. Ja kyllä se näkee siinäkin, että miten niin kuin noiden ryhmien edustajat käyttäytyy. Että ne on niitä, jotka lähettelee niitä tappouhkauksia ja raiskausuhkauksia ja puukottelee ihmisiä kaduilla. Ja sitten jos niistä tulee lisää, niin täällä ei ole sitten enää kauhean turvallista. Ja sitten kun ne ryhmät, äärioikeistoiden porukat niin kuin perustuu väkivallan ympärille, että Active Club ja tämmöisiä, että se niin kuin idea on niin kuin saada valtaa väkivallalla. Semmoisen kuvan mä saan siitä, että mä oon sua parempi tappele ja alistu. Joo, väkivallan ja pelon kautta. Jep. Ja sitten on tässä niinku myöskin semmoinen niinku just Omalehja ojassa, että meitsi on trans. Ne ei halua, että mua on olemassa. Jotkut niistä varmaan haluaisi tappaa mut. Niin mun mielestä se on aika itsestäänselvyys, että mä teen niinku vähän kaikkeni tässä suojellakseni itteeni sen lisäksi, että vaikka mä niinku olisin vaikkapa valkoinen siis heteromies, niin kyllä mä silti siellä olisin, mutta nyt siinä on vielä jotenkin enemmän sillaite oma itteni pistetty likoon. Itse olen valkoinen siis heteromies ja silti olin siellä, koska tiedän kuitenkin sen uhan, mikä on äärioikeistossa ja tiedän minkä takia ei pitäisi sallia niiden kokoontumista. Päästä tuonne Helsingin ilman natseja mielenosoitukseen. Ja siis yksinkertaisesti poliisi on tutkinut koko tuon Töölön torille. Sinne ei siis pääse. Ja mulla herää vähän sellainen kysymys, että miten voi olla, että poliisi niin kuin tälleen rajoittaa ihmisten kokoontumisvapautta? Ei anna sen tapahtua. Matkalla sinne tuli kavereilta viestiä siitä, että Töölön torille pääsy on estetty kokonaan ja on aivan helvetisti poliiseja joka paikassa. Ja siitä tuli jo niinku semmoinen ahdistus, mikä mulla viime aikoina vähän muutenkin ollut siinä, että on täällä tämmöinen valtaa pitävä systeemi, joka on mun turvallisuutta ja mun oikeuksia vastaan ja se pelottaa mua, koska mä oon niin pieni ja heikko jonkun noin ison edessä. Poliisit oli totta kai hyvissä ajoin siellä. Niitä oli ihan todella paljon ja me ei päästy niin kuin ollenkaan sinne Töölön torille, missä oli tarkoitus pitää tämä vastamielenosoitus sitten. Ja estää se soihtukulkujen pääsy sinne alun perinkään. Mutta sinne ei päästy ja silleen se oli kinda sen idea, että onko se sitten niinku kuinka laillista, tai en tiedä. Ei natseja minnekään! Ei natseja Helsinkiin! Kukaan ei päässyt Töölön torille, joten sen sijaan Helsingin ilman natseja kokoontui sitten Runebergin kadun ja Hesperian katujen paikkeilla. Kadut kuuluu meille!
mielenosoitukset on aina tosi raskaita. Siinä on se fyysinen puoli, pitää huutaa ja kovaa ja kävellä, niin se on niin kuin maratonijuoksis. Ja sitten samaan aikaan se niin kuin semmoinen psykologinen taistelu, mitä pään sisällä siinä tapahtuu koko ajan, niin se on kyllä raskasta ja tässä menee taas hetki, että toipuu. Ja eikä se mitään niin kuin sairaan kivaa ole, että ei toi ole sama kuin jos menisi johonkin reiveille, vaikka niin kuin jotain aistikuormitusta ja semmoista samaa tässä niin kuin on. Et en mä tonne kyllä mennytkään sillä lailla pitää hauskaa, vaan sinne vaan mennään, kun jonkun se täytyy tehdä. Tämä mielenosoitus liikkui tosi paljon ja esimerkiksi yhdessä kohtaa me oltiin Hesperian katujen päädyssä Töölön katuun vastapäätä, tai siis siinä Töölön kadun päädyssä, niin että meidät oli kokonaan siis blokattu sit Töölön kadulta. Ja tässä kohtaa mun mielestä me huomattiin, että poliisi oli siis piirittänyt meidät. Mä en kuulu mistään poistumiskäskyä. Mä en kuulu mitään vaihtoehtoista paikkaa, mihin voidaan mennä. Yhtäkkiä mä vaan huomaan, että siellä on niinku kaikki kadut blokattuna ja sit se niinku isommassa ihmisiä vaan kävelee siellä ympyrää ja koittaa löytää niinku jotain aukkoa siinä poliisirintamassa, missä vois päästä menee, mutta semmoista ei oo. Ja sit mä kävin kysyä yhdeltä poliisilta siitä, että onko meidät niinku tarkoituksella piiritetty vai osaisiko se neuvoa jonkunkaan, että mistä vois päästä pois, jos niinku nyt haluaisi lähteä, kun ilmeisesti ne kuitenkin toivoo, että tästä niinku hajaannuttaisiin. Ja sit se vastasi mun pelkästään, että se ei tiedä, kun hän ei ole paikallinen. Ja niinku that's it. Ja sit mä oon sellainen, ok, no, kiitos avusta. Jotenkin se, että ensinnä me ei päästä sinne, minne me halutaan, sinne ei niin koko alueelle pääse yhtään kukaan, ja sitten yhtäkkiä meidät on piirretty niin, että me ei päästä pois tietyltä alueelta, joka oli jotenkin tosi outoa. Siis joo, että se on niinku mun mielestä verrattavissa kiinniottoon, jonka saa tehdä vasta sitten, kun on niinku selkeästi rikkonut jotain lakia. Ja tää on jotenkin outoa, kun kummallakin meistä kuitenkin on kokemusta aikaisemmista mielenosoituksista ja ollaan niinku luettu niistä, mitä on niinku historian aikana Suomessa ollut. Ja en mä oo kyllä kuullut tämmöisestä tapauksesta niinku aikaisemmin koskaan. Niin no oissa se hienoa ajatella, jos tässä niinku tapahtuu jotain historiallista ja tällainen, mutta niinku en mä vittu halua. Aletta! Antifasista! Aletta! Aletta! Antifasista! Aletta! Aletta! Mä en ainakaan niin kuin nähnyt poliisin väkivaltaa. Myöskin niitä päin huudeltiin aika paljon kaikkea törkeyksiä ja ne ei triggeröitynyt siitä. Eli niin kuin yksittäiset poliisit siellä ovat onnistuneet niin kuin sen bare minimum matalimman tason siinä niin kuin ylittämään. Mutta sitten eri kysymys on tietenkin noin niin kuin hierarkiassa niiden ylempänä olevien päätökset tästä pistää vastamielenosoittajia mottiin, mikä oli vähän outo. Ja sitten just se, että kun niiltä meni pyytää niin kuin apua ja neuvoa, niin siihen ei vastattu. Ehkä just toi, että mikä oli poliisin suunnitelma tuohon koko vastamielenosoituksen estämiseen ja niin kuin rajaamiseen oli ehkä vähän kyseenalainen. Poliisi halusi, että ei tapahdu mitään semmoista joukkotappelua kahden ryhmän välillä, että se on varmaan tässä se, mitä ne pelkäsi ja halusi välttää. Mutta sitten se on niinku suunnitelmana vähän semmoinen lyhytkatseinen, että sitten kun viedään nyt niinku meiltä fasismia vastustavilta ihmisiltä mahdollisuudet niinku rauhanomaiseen mielenosoittamiseen ja meiltä ollaan muutenkin jotenkin vähän viety eväitä tästä, että miten me voidaan niin kuin vaikuttaa tässä yhteiskunnassa siihen, että äärioikeiston toiminta ei leviäisi. Niin jos ne rauhanomaiset keinot mitätöidään, niin sitten aletaan käyttää toisenlaisia keinoja ja sitten se taas ei edistä sitä Suomen turvallisuutta, mikä tässä olisi kuitenkin niin kuin se poliisihomma. Niin sekin tässä on jotenkin vähän sellainen nurinkurista, että ja niin, että musta tuntuu, että tässä on niinku just nyt se riski, että kun
ei voi niinku sellainen rauhanomaisesti osoittaa mieltä, niin sitten alkaa keinot kovenee ja niinku vasemmisto alkaa radikalisoitua kans enemmän ehkä. Ehkä tämä on niinku vähän sitä jatkumoa, miten viime aikoina mielenosoituksissa poliisien otteet on koventunut ja miten se niinku, musta tuntuu, että on vähän uhka Suomen demokratialle. Meitä oli tosi paljon isompi porukka kuin niitä soihtukulkueeseen osallistuvia, mutta silti niiden oikeuksien toteuttaminen oli tärkeämpää. Ja poliisi perusteli sitä sillä, että ne oli tehneet ilmoituksen tuosta mielenosoituksesta ja myöskin edellisen vuosina, että koska ne on tehnyt sen ilmoituksen ekana. Mutta mun mielestä pitäisi mennä sillä että oikeuksien toteutuminen pitää onnistua niinku kaikilla. Eikä jää tuommoisista niinku pykälistä, pikkuasioista kiinni. Tai sitten mahdollisimman isolla porukalla. Se on toinen vaihtoehto. Ja me oltiin se isompi porukka. Ja sitten myöskin se näkökulma, että kaikkein epäreiluinta tämä on niille ihmisille, kehen tämä vaikuttaa, vaikka ne ei haluaisi olla niinku osa tätä taistelua millään tavalla. Et jos piirittää tuommoiselle korttelin kokoiselle alueelle sen massan, niin sinne jää väkisin myöskin semmoisia ihmisiä, jotka ei olisi halunnut tulla mukaan. Ja mä näin niitä siellä. Siellä oli kadulla oli yrityksiä, jotain kahviloita ja kuppiloita. Ja esimerkiksi se Mehiläinen, eli niinku terveyskeskus. Miten jos jonkun olisi tarvinnut päästä sinne? Tai sitten joidenkin niinku yritysten asiakkaat jää sinne jumiin ja millainen mainehaitta sille yritykselle tulee siitä. Tai sitten taksikuskit jää sinne jumiin. Mä mietin, jos ne on niitä Uber-kuskeja, joiden niinku kysyntä riippuu siitä arviosta, että paljonko tähtiä ne on saanut. Ja sitten jos se tulee olemaan tosi myöhässä sen takia, että poliisit on saartanut se, niin mitä se voi tehdä sille? Ja mitä jos joku on siellä taksissa sisällä ollut asiakkaana ja sitten se katsoo sieltä koko ajan, kuinka hinta nousee ja laskusta tulee vaan isompi ja isompi, kun ne on jumissa siellä. Ja tällaisia miettinyt, että kyllä nuo ihmiset ainakin olisi pitänyt ottaa huomioon. Et poliisi voi vielä sanoa, että meille, että oma vika, mitä osallistuitte, mutta niille ei voi sanoa sillä lailla. Niille ei ollut mitään chanssia vaikuttaa tuohon, että ne joutu sinne. Tämä 6.12 soihtukulkue pääsi loput hautausmaalle ilman isompia tämmöisiä yhteenottoja Helsinki ilman natseja mielenosoituksen kanssa. Ja Helsinki ilman natseja mielenosoitus päättyi noin 20:08 illalla. Saatiin me estettyä tietyllä tapaa, että ne ei päässyt sitten Runebergin katua pitkin, vaan joutuivat kiertämään Mannerheimin tieltä, mutta ehkä se ei ehkä olisin halunnut, että enemmänkin oltaisiin saatu aikaan. Mä olisin halunnut, että ne soihtukulkueeseen osallistujat olisi nähnyt meidät ja kuinka paljon meitä on ja kuinka kovaa me huudetaan. Tästä me sitten mun kavereiden kanssa päädyttiin jatkoille ja täällä jatkoilla meillä oli ihan superhyviä keskusteluja ja pohdintoja ja mietintöjä siitä, että mikä tämän tapahtuman pointti on ja jotenkin muusta tämmöistä. Me esimerkiksi juteltiin siitä, että Helsinki ilman natseja tuntuu olevan tosi tämmöinen symbolinen ja reaktiivinen juttu siihen äärioikeiston tämmöiseen toimintaan. Et sen pointti on vähän näyttää, että meitä on paljon enemmän. Ja sitten taas mietittiin myös sitä, että se ei oikeastaan lopulta ehkäise sitä, että äärioikeisto nousee ja että fasismi on kasvussa. Ja me pohdittiin, että siihen sivulle täytyy saada paljon semmoista rakentavaa toimintaa tämän lisäksi. Että jotenkin tällä hetkellä antifasistinen toiminta on tosi reaktiivista. Tarvittaisiin jotenkin nuorille semmoisia turvallisia tiloja. Tämän lisäksi me pohdittiin jotenkin sitä, että fasismi on tosi semmoista piilotettua Suomessa. Se on niitä
tappouhkauksia ja raiskausuhkauksia, näitä tämmöisiä puukotuksia ja muita. Mutta ne tuntuu tosi pieniltä tämmöisillä yksittäisiltä asioilta, mitä ihmiset sitten ei niin näe niin paljon. Mutta sitten kun on tämmöisiä niin kuin Helsingin ilman natseja, mielenosoituksia, mihin tulee tuhansittain niin kuin ihmisiä vastustamaan antifasistista toimintaa, just tätä tämmöistä rasismia ja muuta, niin sitten jotenkin sen väkimäärän takia, sen paljouden takia, sen näyttävyyden takia sitten helposti antifasistinen toiminta nähdään jotenkin uhkana. Aika silleen tyytymätön on siihen, että kuinka jotenkin neutraaleja tai silleen yrittää pysyä neutraalina media, mutta sitten se on oikeasti vaan silleen tosi paljon pehmittelee sitä, että mitä äärioikeisto oikeasti on. Se, että siellä on äärioikeistoa, mutta sitten sitä ei sanota äärioikeistoksi, vaan isänmaallisiksi tai jotain vastaavaa. Mun mielestä siinä ei ole mitään isänmaallista niin kun koittaa repiä alas niin kun Suomen tasavaltaa ja demokratiaa ja tämmöistä. Niin kun, oliko mitään isänmaallista vaikka jossain Lapuan liikkeessä, niin ei mun mielestä. Tämä on nyt ihan sama juttu. Damn right. Jatko sä. Joo, niin mua ärsyttää tosi paljon, että tommonen näennäinen neutraalisuus, mitä media tekee, että sanotaan, että kun on joku konflikti, että niinku molemmat puolet on yhtä pahoja. Mun mielestä siitä niinku puuttuu kokonaan semmoinen historian lukutaito ja yhteiskunnan lukutaito. Että jos on ihmisryhmä, joka haluaa niinku pyyhkiä olemasta jonkun toisen ihmisryhmä, niin se, että ei ota puolia, on jo niinku puolen ottaminen mun mielestä. Ja pitäisi osata tietää, että kumpi noista on oikeasti isompi uhka tällä hetkellä. Just tämä, että antifasistit tai ne pari kommunistia, keitä Suomessa on, niin ei ne ole puukotellut ketään. Niin se on jotenkin turhauttavaa. Ja sitten niin kuin mediassa ja tuommoisessa yhteiskunnallisessa keskustelussa näkyy tämä, mitä mä oon miettinyt, että ne, jotka on yhteiskunnan valtahierarkiassa alempana, niin niillä on hitosti korkeammalla standardit. Ne ei saa tehdä virheitä. Ja tämä on niin kuin taas esimerkki siitä ja niin kuin just kuumottaa se, että niin kuin kaikki pienimmätkin asiat, mitä tuolla vastamielenosoituksessa tapahtuu, mitä mitenkään vaan voi niin kuin kääntää meitä vastaan, niin se tulee tapahtuu. Ja sitten se on kyllä niin kuin muussakin niin kuin yhteiskunnallisessa diskurssissa, missä on jotain, että miten kritisoidaan Petteri Orpoa verrattuna Sanna Mariniin, niin siinäkin näkyy se tommoinen epäreiluus, että ne, joilla on vähemmän valtaa, niin niiden pitää olla koko ajan sillain nenät niistettynä ja puhua siististi ja just ei saa tehdä mitään väärää. Ja sitten natsit saa perseillä siellä ihan mitä haluaa. Ne voi sanoa ihan mitä haluaa ja ne tietää, että ne pääsee kuin koira veräjästä. Justiinsa esimerkiksi tämmöiset marssit ja muut, ne puetaan tämmöiseen isänmaallisuuden rooliin, ne puetaan semmoiseen vähän niin kuin valheverhoon. Et jotenkin se, että siellä on äärioikeistoliikkeitä ja se on niille semmoinen miitti, niin miksei sitä kans kutsuta sitten äärioikeiston miitiksi, äärioikeiston tämmöiseksi. Musta tuntuu, että tosi useat ihmiset kokee, että nämä antifasistit ja Helsingin ilman natseja on jotain terroristeja. Vaikka oma kokemus jotenkin oli siellä, että niin kun Helsingin ilman natseja mielenosoituksessa tuntuu, että ei ketään oikeastaan halunnut tehdä mitään pahaa. Vaan niin kun ennemminkin haluttiin vaan ehkäistä sitä, että ei niin kun saisi tehdä muille pahaa. En tiedä, tajutteko mun pointin, mutta yes. Jos siitä saa ilmi sen, että kommunistit vastaan natsit oli kulkueet toisiaan vastaan siellä, niin ei ollut kyllä yhtään näin. Siinä oli meidän pohdintoja Helsingin ilman natseja tänä vuonna. Ja joo, pitäisikö se tietenkin tiivistää? No, niin. Ei varmaan. Like and share and
keep on vastustaa fasismia. Jee. Tässä me ollaan tälleen. 2 rottaa. Siamo tutti antifascista. Siamo. Eikö se ollut hyvä leikki?